Tervetuloa uskon puhdistukseen ja ilmestyksen hengen vaikutukseen. Ja nyt olisi toinen aihe tuosta Jumala on. Aloittelin sitä tuossa viimeksi. Ja niin kuin sanoinkin, se jäi vähän tyngäksi sitten just sen takia, että pureudutaan aika lailla perusoppiin, semmoiseen niin kuin perusydinoppiin, mikä kristityillä on ja seurakunnissa on yleisestikin. Ja eli Jumalan olemus. Ja kävin tosi jonkin verran läpi sitten jo sitä, että isän olemusta, Jumalan olemusta, miten massiivinen ja käsittämätön Jumalan olemus on. Ja vähän siitä kolminaisuusopin harhaasi sitten samalla ja sitä jonkin verran, että miten se ei pysty koskaan tuomaan sitä Jumalan ilmestymistä sillä tasolla, kun sitten ilmestyksen henki pystyy tuomaan. Eli hengellinen ihminen tosiaan tutkiskelee kaikki sitten hengessä ja hengen kautta ne on myöskin ilmoitettu, ei oppien kautta, Jumala ei ilmoita itsensä oppien kautta, vaan suoraan pyhän hengen ilmestystiedon kautta, eli hengen kautta. Ne on meille ilmoitettu, niin kuin Paavali kirjoittaa. Eli nyt olisi Jumala on, ja osa 2 nyt sitten, ja koitetaan, jos mä nyt saan tästä tämän tiivistettyä nyt tähän yhteen opetukseen, ettei tarvitse sitten enempää. Mä haluan tästä sen verran, justiinsa minkä takia tämä ei oikeastaan mahtunut yhteen opetukseen, on siinä justiinsa, että antikristuksen henki ja uskonnollisuus on niin vahvasti nimenomaan niin kuin kolminaisuusopin ja tuon Jeesuksen Jumala-opin kautta tunkeutunut seurakuntaa, ja sitä on vuosisatoja, 1700 vuotta nyt oikeastaan, jos nyt vähän kärjistää, niin julistettu, ja se tulee niin kuin äidin maidos jokaiselle uskovalle, niin sen takia siinä on sitten lähdetään työstää sitä, ja pyhä henki tosiaan niin etsii sydämiä uskon puhdistukseen, jotka haluaa tulla todelliseen Jeesuksen opetuslapseuteen, Jeesuksen seuraamiseen uudella tavalla, ja oikeastaan mä sanoisin, että alkuperäisellä tavalla. Ja mä haluaisin ihan tähän alkuun todistaa vaan sen verran, että muistan 2013, meillä alkoi olla semmoinen jännä hengen vaikutus, kun pidettiin kokouksia, että tuli semmoinen alkuperäinen, ikään kuin semmoinen niin kuin alkukantainen, alkuperäiskansojen ylistystanssi, semmoinen niin kuin palvonta ja se kieli, mikä siinä tuli, niin se oli tosi erikoinen vaikutus, mikä siinä oli. Ja tuli sitten semmoinen ilmoitus, että vaimo siinä sitten sanoikin mielpiä, että nyt on niin kuin, että tulee sana, että alkuperäinen kieli. Ja siinä meni pari vuotta sitten, ja Jumala sen parin vuoden aikana työsti sitä asiaa, ja Pyhä Henki oikeastaan ilmoitti sen, että siinä sitten sen 2 vuoden aikana, että avaa ikiaikojen portit, open the ancient gates. Mä en siinä vaiheessa vielä tajunnut, että mitä se tarkoittaa, mutta muistan se oli 2015 syksyllä, eli siitä taitaa aika tarkalleen olla 10 vuotta nyt. Ei nyt ehkä ihan päivälleen, mutta varmaan kuukauden tarkkuudella 10 vuotta, niin oltiin pitämässä kotikokousta sitten, ja mä yhtäkkiä havahduin, mä olin, nyt on jotain ilmapiirissä on muuttunut, ja se oli tosi jännä, mä en ole koskaan kokenut vastaavaa niin massiivista hengen ilmapiirin muutosta. Ja yhtäkkiä siinä mä sitten vaan niin kuin ymmärsin, että tämä on niin kuin ilmestyksen henki, joka on alkuperäinen. Eli se ikäaikojen portit oli auki, ja mä tunnistin, että tämä on sama ilmestyksen henki, joka oli apostolien päällä. Se vaan tuli se tiedon sana, se tieto, ymmärrys siitä. Ja mä ymmärsin, että alkuperäiset apostolit kantoi tätä samaa ilmestystä. Sen jälkeen Pyhä Henki alkoi opettaa sitten hyvin nopeeseen tahtiin Jeesuksen olemuksesta ja Jumalan olemuksesta. Ja 10 vuotta sitä on nyt hiottu tässä, ja se on pikkuhiljaa tarkentunut se, että minkä takia se on tärkeää, miksi Pyhä Henki haluaa viedä sen, miksi Pyhä Henki haluaa tuoda sen todellisen apostolisen ilmestyksen, mikä on mennyt pieleen tässä 1700 vuoden aikana seurakunnassa oikeastaan ensimmäisten apostolien jälkeen, niin kuin mä sanoin, niin on alkanut putoa ilmestystieto. Ja Pyhän Hengellä on tarkoitus nyt, ja sen takia puhutaan uskonpuhdistuksesta, Pyhä Henki pääsee tuomaan takaisin se alkuperäisen apostolisen ilmestyksen, eli sen, että hengen ilmoituksen kautta. Ja sitten kirjoitukset antaa nyt vielä, vaikka mä just nimenomaan korotan Pyhää Henkeä täydellisenä auktoriteettina, opettajana ja kaikissa Jumalan valtakunnan asioissa, niin kirjoitukset kuitenkin, koska siellä on kirjoittajilla ollut, esimerkiksi otetaan nyt Uuden liiton kirjoittajia, Paavali varsinkin, niin ollut ilmestystieto niin suuri, että niihin voidaan luottaa, ja ne on sen verran sieltä säilynyt, että voidaan hyvinkin luottaa kirjoituksiin sitten, ja katsotaan, mitä mä nyt olen saanut tähän.
toisen osan jatkumoon, hetki vaan. Eli pikkukertaus. Jumalan isän olemus on paljon vielä luonnollisen ymmärryksen tavoittamattomissa. Jeesus sen sijaan on ilmoitettu, koska Jumala on ilmoitettu meille pojan kautta. Eli vanhassa liitossa Jumala puhuu profeettojen kautta ja nyt hän puhuu pojan kautta, Jeesuksen kautta. Ja siksi Antikristus yrittää kieltää isän ja pojan. Ja mä oon puhunut siitä jumalallisesta logiikasta, että totuuden vaikutus, ilmestyksen henki tuo jumalallisen logiikan, joka alkaa niin selkeällä tavalla sit avaamaan kuitenkin Jumalan todellisuutta, mitä ei noin niin kuin järkeisopit ja muut, ne ei vaan pysty yksinkertaisesti ilmoittaa. Ne on semmoisia mystisiä, kolminaisuusoppi on semmoinen mystinen, kuka oikein tuntuu, että niin kuin ymmärrä sitä. Ja jos sanoo täysin ymmärtävänsä, niin mä en vaan yksinkertaisesti usko siihen. Sitä ei voi ymmärtää, koska se ei tule totuuden hengestä. Ja jumalalliseen logiikkaan voi kuitenkin päästä, ja se voi saada vain ilmestyksen hengen ja totuuden kautta. Ja tosiaan Jumala tahtoo, että kaikki tulisi tuntemaan totuuden. Ja mähän sanon, että se kolminaisuusoppi on niin kuin vastalauseoppi, niin kolminaisuusopin kautta, tai siis vastalauseopin kautta syntyy vain konflikteja. Ja tämä tyydyttää sitten sisäisen konfliktin tarpeen, joka nousee sielusta ja sisäisestä ristiriidasta, eli särkyneestä sydämestä. Ja tämä on nähty monta kertaa, eli uskonnollisuus niin kuin pesiytyy ihmisiä ja uskovia, joilla on särkynyt sydän, jotka ei lähde todellisesti eheytymään. Eheytymään vaan käy niin kuin lakia ja oppia ja järkeisoppia ja muiden kautta, vaan niin kuin Jeesuksen ikään kuin, niin ne käy tietoon, ei varsinaiseen tuntemiseen, vaan tietoon. Ja tämä on ikävä kyllä seurakunnissa opetettu vuosisatojen aikana, että lue raamattua, ja eli pänttäät vaan tietoa, ja ikään kuin tämä nyt pelastaa sitten. Ja niin kuin mä sanon, että ilmestyksen henki on se, joka loppuviimein pelastaa. Toki siis Jeesus on se, ja Jeesuksen vastaanottaminen, uudesti syntyminen pelastaa sut kadotuksesta siitä, että sä pääset Jumalan yhteyteen, katoamattomaan yhteyteen Jumalan kanssa ja loppuviimein sitten taivaaseen. Mutta ilmestyksen henki tekee niin kuin sen lisääntyvän pelastumisen pois kaikesta pimeyden painostuksesta. Sen takia mä käytän sitä sanaa, että ilmestyksen henki on se, joka loppuviimein sitten niin kuin pelastaa se vaikutus. Ja uskonnollisuudessa on semmoinen vaikutus, ja se aina kiistelee sanoista, ymmärtämättä voimaa. Ja tämä oli sen takia Paavali sanoi, että Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan voimassa. Et kun minä tulen teidän luoksenne, niin otan selvän noiden pöyhkeiden, en sanoista, vaan voimasta. Ja tässä tulee se, että uskonnolliset seurakunnat, ja mitä mä oon seurannut, ainoa milloin väliä on se, että sä sanot oikeat sanat. Kuka vaan voi tunkeutua seurakuntaan, sano oikeita sanoja, ja se riittää. That's it. Silloin sä ikään kuin tunnustat oikeat opit. Ois sun sydämessä mitä tahansa, että jos sä sanot oikeat sanoja, niin se on niin absurdia, että oikeat sanat sanomalla sä oot ikään kuin noin, sä selviit läpi tästä näin, sä kuulut joukkoon ja sä oot niin kuin puhdasoppinen. Ja sitten jos sä et sano oikeat sanoa, niin sä oot niin kuin harhaoppinen. Ja ei minkäännäköistä hengen erottelukykyä sitä, että niin kuin, mitä siellä sisimmässä todella tapahtuu ja mitkä on ihmisten agendat ja päämäärät ja että onko ne niin kuin suoraan perkeleestä, lihallisia, inhimillisiä, vai onko siellä niin kuin hengen suunnitelma ja pyhän hengen vaikutus, niin tämä on ihan auttamatta, niin tämmöisestä ei tiedetä, kun hän käyttää oikeita sanoja. Ja sitten mitä kirjan oppineemmaksi menee, niin kuin nykyajan fariseuksilla kirjaoppineilla, mitä voisi sanoa uskonnollisissa piireissä, niin sitten alkaa tulee niin paljon sivistyssanoja, ja se alkaa olla niin teknistä se kieli, että normaali ihminen ei enää ymmärrä sitä. Ne vaan ajattelee, että ei se mitään, että se, niin kuin, opettakoon noin oppineet, ne on näköjään, ne puhuu niin syvällisiä viisaita, sieltä tulee kirkkoisät ja kaikki nämä sitten, kun aletaan kolminaisuusoppia puolustaa ja näin, ja niin paljon sivistyssanoja, kun ne alkaa kuvailemaan Jeesuksen olemusta, että kyllä siinä älykkäämpikin jo putoaa kyydistä, että mitä nyt ei tuossa pysy enää mukana, ja Jumala puhuu ihan yksinkertaisille ihmisille. Pyhä henki pystyy ilmoittamaan itsensä täydellisellä maalaisjärjellä, ihan niin kuin, puhuu niin kuin persoona toiselle ja ilmoittaa asioita ihan suoraan ja yksinkertaisesti. Ja ilmestystieto on siitä jännä, että kun se tulee, niin se voi myöskin ymmärtää loppuviimein aika yksinkertaisella tavalla. Et sitten on järjen päätelmät ja uskonnollisuus, joka tekee siitä harvinaisen vaikeaa. Ja sitten tosiaan niin ei kannata ottaa henkilökohtaisesti sitä, koska mä tiedän, että kaikki ihmiset on käynyt näihin samoihin oppeihin, kun ne on tullut uskoon ja tulee seurakuntiin, niin jokainen ikään kuin joutuu käymään ulos sieltä se uskonpuhdistuksen kautta. Se vaikutus tulee kaikille. Se on käynyt mulle, se tulee jokaiselle. Et ei ole vielä semmoista, en ole ainakaan nähnyt, että tulisi suoraan niin ikään kuin irti siitä perusseurakunnan, siitä alemmasta virrasta, mistä mä viimeksi puhuin. Siinä mennään ikään kuin aina sinne alempaa virtaa. Lähdetään sieltä järkeisopista ja tämmöisestä tiedosta ilmestyksen henkeä. Se on vaan se tapa, miten
Miten kaikki toimii? Ikävä kyllä. Ja nyt kun me atsotaan nyt uuteen ja siihen alkuperäiseen ilmestyksen hengen vaikutukseen, ja varsinkin se apostolisen ilmestyksen henkiin, niin se nousee niin paljon korkeammalle sitten, ja se haastaa, todellakin haastaa. Ja uskonnollisuus siis tosiaan, hengellä ei ole mitään merkitystä, se ei tunnista niin kuin, missä on pyhän hengen vaikutus, missä ei. Uskonnollisuus ei sitä tiedä, eikä uskonnollinen ihminen. Että missä hengessä joku julistaa, että kunhan sä vaan toistat oikeat sanoja. Mutta tosiasiassa Jumala voi ymmärtää vain sulautumaan lisääntyvästi Jeesukseen, ja tämä tapahtuu pyhän hengen ilmestyksen hengen kautta. Ja ihan pikkusen vielä tuosta antikristuksen ja uskonnollisuuden erosta. Niin antikristus hyökkää suoraan niin kuin Jeesuksen olemukseen, Jumalan olemukseen, ja miten isä ja poika, ja niiden, niin kuin, miten ne on meille ilmoitettu. Ja uskonnollisuus sitten pitää kiinni, kehittää oppeja, pitää kiinni oppirakennelmista niin kuin kaikessa niin kuin massiivisella tavalla. Että antikristus lähinnä, niin kuin, mitä mä itse ajattelen yksinkertaisesti, niin se käy vaan tähän alueeseen. Niin kuin, että se saa Jeesuksen olemuksen jollain lailla niin kuin peitettyä, että sitä täydellistä sulautumista ei tapahtu. Tämä on se, mitä se tekee. Ja uskonnollisuus tosiaan sit pitää ne opit ja muut voimassa, uskonnollisuuden vaikutus. Ja ne demonit sitten. Ja eli joka tapauksessa ne estää sitten lisääntyvän Jeesuksen sulautumisen ja samaistumisen, ja tämä on se päämäärä, että Jumalan suunnitelma ei tapahdu. Pelastuminen on jo tullut, ihmiset pääsee sisään niin kuin sillä lailla pelastukseen, uudesti syntymiseen, ja nyt sitten vihollinen yrittää vielä pitää sitä niin kuin päämäärää, uskon päämäärän toteutumista. Eli täydellistä pelastusta, niin kuin Pietari sanoo, pelastuminen kaikesta. Uskon päämäärä, joo. No, se on pelastuminen kaikesta pimeyden vaikutuksista. Puhutaan ylösnousemus ruumiista. Siellä on ilmestys, menee jo tosi pitkälle. Ja ihan pikkusen vielä tuosta isäolemuksesta. Kuitenkin, vaikka mä kävin sitä viimeksi, ennen kuin mennään sitten vielä paremmin tuohon Jeesuksen persoonaan, niin kirjoituksista nähdään nyt sitten pikkasen. Eli jos otetaan tuosta Jaakobin kirje 1 ja 17, jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä valkeuksien isältä, jossa ei ole muutosta tai vaihteen varjoa. Eli tässä tulee se esiin, että Jumalan luona ei ole muutosta. Isä Jumala on niin suuressa kirkkauden olemuksessa, että se yksinkertaisesti siellä ei ole minkäännäköistä muutosta. Jumala itse ei muutu millään tavalla, ei persoonana, ei teossa, ajatuksissa eikä niin kuin olemuksessaan. Että kaikki muutokset, mitä tapahtuu, ne tapahtuu sitten niin kuin Jumalan todellisuudessa ja Jumalassa, niin tapahtuu Jeesuksen persoonassa luomistyön mukaan aina sitten ja aikakausien mukaan. Ja kolossalaiskirja 1 ja 15, ja hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkea luomakunta. Eli Jumala on näkymätön, Jumala ei voida nähdä. Ensimmäinen Johanneksen kirja 4 ja 8, joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Tässä oikeastaan tämä täydellisin ilmoitus. Jumala on rakkaus. Ja sitten korintolaiskirjeessä tietysti 1 korintolaiskirja 13 ja jakeesta 4 ja jakeeseen 10 esimerkiksi. Siellähän on kuvattu rakkauden olemusta, mitä rakkaus on, ja siitä voi suoraan ottaa, että minkälainen Jumala on. Ja se on niin kuin muuttumaton todellisuus Jumalassa. Se on aina ollut ja se tulee aina olemaan, eli Jumala ei muutu. Ja Jumala on siis näkymätön, häntä ei ole kukaan koskaan nähnyt, paitsi Jeesus itse. Hän on muuttumaton, käsittämättömän suuressa kirkkauden olemuksessa. Että kaikki muutokset tosiaan Jumalan luomistyö ja suunnitelma edetessä tapahtuu Jeesuksen persoonassa ja olemuksessa. Ja kun nähdään Jeesus, niin nähdään Isä. Jeesuksessa näemme Isän. Ja sitten vielä se, että tämän kaiken niin kuin ymmärtämiseen ja näkemiseen on vain niin kuin yksi tie jokaiselle henkilökohtaisesti. Eli 2 korintolaiskirja 3 ja 18. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta, eli Jeesusta. Samalla tavalla kuin peilistä katsotaan itseämme. Eli meidän pitää ikään kuin, toi jännä jae, se pitää niin kuin heijastaa ikään kuin Jeesus meissä. Eli se osa Jeesuksesta. Se osa meitä, jossa Jeesus on, niin katsoo ikään kuin sitä niin kuin peilistä suoraan. Eli sä vaan katsot peittämättömin kasvoin niin kuin Jeesuksen olemusta sinussa. Ja tämä on se, miten tämän ilmestyksen ja sen mukaan alkaa sitten muuttumaan. Ja muutumme siis samankaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, sulautuen Herraan hengen kautta suoraan, koska hän on henki ja asuu meissä. Eli nyt tosiaan katsotaan Jeesus sisäisesti, sitä osaa meissä, joka on Jeesus itse. Ja tuostakin Pyhä Henki jakakoon sitten lisää ilmestystä, että miten se käytännössä toimii. Ja mennään pikkasen nyt sitten Jeesuksen olemukseen tarkemmin. Eli sen verran pitää vielä sanoa, että Jeesus on siis katoamattomalla tavalla Jumalan ykseydessä. Jumala on yksi.
Ja aina kuuluu, siihen yhteen kuuluu Jumala, Isä, Poika, Jeesus, Pyhä Henki. Kyllä, tietysti tämä on näin. Me ei voida koskaan erottaa Jeesuksen olemusta Isästä. Ei edes sen verran, mitä kolminaisuusoppi tekee. Sitä vaan ei yksinkertaisesti. Jumala, Isä on Jumalan täydellinen olemus. Ja sitten Jeesus on se, eli se välimies, joka ilmoittaa Jumalan. Ja tästä syystä sitten välimies ei voi olla Jumala siinä mielessä, kun Isä on Jumala. Eikä siinä olemuksessa. Se on väistämätön todellisuus. Ja aina sitten tosiaan, kun Herra tai Jumala, vanhassa liitossa on Herra, ilmestyi, Jumala ilmestyi, niin kaikki, mitä on tapahtunut ennen uutta liittoa, kun Jeesus on tullut ihmiseksi, niin se on ollut sitten, siellä on ollut enkelien välityksellä, tai sitten Jeesus on itse Jumalan olomuodossa ilmestynyt. Ja tässä tulee nyt se, että okei, siellä on nyt ihan lukemattomasti näitä kohtia, turha lähtee niitä erottelemaan tai tutkia se enempää. Silloin, kun Herra tai Jumala on ilmestynyt, niin se on ollut sitten Jeesuksen persoona Jumalan olomuodossa, joka on ilmestynyt. Ellei se ole sitten ollut enkelin välityksellä, mutta näin se yksinkertaisesti ajateltuna niin menee. Ja tosiaan se, minkä näköisessä olomuodossa sitten se on tapahtunut, niin sitä ei ole aina tarkemmin kuvailtu, muuta kuin että Herra tai Jumala ilmestyi. Ja kuitenkin puhutaan Jeesuksen persoonasta, eli minä olen, eli Jehova. Eli se sama persoona, joka ilmestyi Moosekselle sitten erämaassa, palavassa pensaassa. Ja senhän Jeesus tosiaan itse vahvisti, kuka hän on. Ei mikä hän on, vaan kuka hän on, kuka on se persona, joka hän on. Evankeliumi Johanneksen mukaan 8:58. Jeesus sanoi heille, totisesti, minä sanon teille, ennen kuin Abraham syntyi, minä olen. Ja tässä Jeesus toi ilmi sen, että minä olen se sama, joka ilmestyi. Tässä ikään kuin tulee aika suurikin ilmestys ja paljastus siitä, mitä Jeesus puhuu omasta persoonastaan. Hän teki sitä loppuviimein, sanotaan, että tämä on se pääkohta. Se ei sitten muualla ei sitä ole kuin tuossa kohti kirjoituksissa. Ja siinä Jeesus todistaa, että hän on sama persona, joka ilmestyi Moosekselle erämaassa. Ja sitten se myös vahvistaa sen, että Jeesus on koko ajan on tilassa. Eli Jeesuksella ei ole alku eikä loppuu. Jeesuksen persona on koko ajan Isässä Jumalassa. Aina ollut, tulee aina olemaan. Ja ei ole siis alku eikä loppuu. Ja okei, no miksi kirjoituksissa sitten sanotaan, että esikoinen, että jos Jeesus on aina ollut Isässä, ja sitten siellä on tosiaan, niin kuin Paavali sanoo, että hän on esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa, niin se on sitten vaan ilmaisutapa. Jos nyt katsotaan tuosta, joku voisi sanoa, että okei, kun se sanoo, että esikoinen, eli Jeesuskin on syntynyt joskus, jo tätä me ei voida lähteä määrittelemään Jeesuksen syntymää, vaikka kaikki on Isästä, Jumalasta, ja että Jumala olisi kaikki kaikissa, niin siltikin, ja Kristus on Jumalan, niin kuin Paavali kirjoittaa, niin me ei siltikään lähdetä määrittelemään Jeesuksen alkuperää, sitä ei ole. Siihen perustuu Jeesuksen jumaluuden olemus, siis siinä mielessä, että Jeesukselle ei ole alkua, sitä ei voida määritellä, ja että vaikka tosiaan nyt Jeesuksen alkuperää ei voida ajallisesti määritellä, niin siltikin Paavali tuo sen todellisuuden, että Jumala Isä on kaiken lähde, eli että siinä tulee se syntymän todellisuus. Ja että ainoa, milloin voidaan sanoa, että Jeesus on syntynyt, on silloin, kun hän tuli ihmiseksi, ja silloin hän on vaan muuttanut muotoaan Jumalan olomuodosta, että siinä ei tapahtunut, Jeesuksen persona on kuitenkin ollut ennen sitä. Eli siitä ei nyt varsinaisesti alkanut mitään muuta kuin se luomistyön viimeinen ajanjakso. Eli Jeesuksen kautta ja Jeesuksessa on sitten mahdollisuus tulla osaksi Jumalan ykseyttä. Tapahtuu aina Jeesuksen kautta. Ja tämä suunnitelma on siis valmistettu vain ihmisille, ja enkelitkin ihmettelee tätä suunnitelmaa. Siihen enkelitkin haluavat katsahtaa, pysähtyä katsomaan, ihmettelemään sitä todellisuutta, minkälaisen aseman Jumala on ihmisen luonut. Se on ihmeellistä. Eli me voidaan sitä kautta tulla Jumalan kaltaiseksi Jeesuksessa, nimenomaan Jeesuksen sulautumisen kautta, yhtymisen kautta. Ja Jeesus siis omisti Jumalan muodon ja kaltaisuuden. Siihen asti, kunnes hän otti ihmisen muodon, ja hänet havaittiin ihmisen kaltaiseksi tosissaan. Apostolit, niillä oli helpompi ymmärtää tämä alkuperäinen ilmestys ja niin kuin ymmärrys Jeesuksesta, mikä on nyt sitten sotkettu tässä Nikean jälkeen ja tässä 1700 vuoden aikana, kolminaisuussopit.
ja nämä, niin apostoleilla oli vain yksinkertaisesti helpompi ymmärtää, koska ne näki Jeesuksen fyysisesti ihmisenä. Se on helpottanut asiaa. Nyt sitten kaikki, jotka uudesti syntyy niin kuin sen jälkeen, kun Jeesus on ylösnoussut, hän ei ole enää ihmismuodossa näkyvänä, niin se on huomattavasti vaikeampaa. Että kyllä mä sitten ehkä tietyllä lailla ymmärrän, että ihminen omaksuu sitten ikään kuin Raamatun niin kuin ulkopuolisia, Raamatun ylimeneviä oppeja, niin kuin kolminaisuusopin, niin katsotaan nyt vielä. Niin. Elikkä Jeesus omisti siis Jumalan muodon ja kaltaisuuden. Sitten Jeesus on mennyt Isän olemukseen. Vaikea selittää nyt, mitä ei mulla siitä nyt tarkkaa kuvausta ole. Tyhjentynyt kokonaan, mennyt siemeneksi ja sitten sieltä tullut Mariaan, syntynyt henki-ihmisenä, uuden ihmisrodun edustajana, esikoisena. Ja tämä esikoinen nyt sitten tämä helpottaa Jeesuksen samaistumista, ja tosiaan evankeliumin salaisuus ja periaatehan on siinä, että nimenomaan, että Jeesus, joka ilmestyi Jumalana vanhassa liitossa ennen sitä, niin on täytynyt ottaa ihmismuoto, täytynyt luopua jumalallisesta olomuodosta, Jumalan kaltaisuudesta, että voidaan loppuviimein sitten tehdä uusi ihmisrotu kokonaan. Että Jeesus on kuitenkin yksi uusi ihminen ja sen esikoinen, eli henki-ihminen. Ja katsotaan. Ja tässä nyt tulee se, että okei, vaikka kirjoitukset nyt selkeästi ilmoittaa tämän, ja mä sen verran tuosta olen katsonut, jos nyt pois suljetaan ilmestyskirja Uuden liiton teksteistä ja lasketaan sieltä vaan niin kuin Jumala-sanat, kaikki jumalamuotoiset sanat, niitä on, olisiko niitä ollut 1135, ilmestyskirja sitten erikseen, mutta muissa Uuden liiton teksteissä, niin siellä on aika paljon niin kuin Jumalalla, niin kuin kaikki eri muodossa olevat Jumala-sanat, niin tosiaan poikkeuksetta niin kuin opillisessa muodossa ja siinä, että kuka kantaa Jumala-arvonimeä, niin kohdistetaan vain Isään. Ja siltikin Jumala itse on ohjannut näin, että Jeesus on kuitenkin kaiken keskipiste tässä ajassa. Ja koska Jeesuksen kautta käydään isän Jumalan yhteyteen. Jumala Isä on kuitenkin päättänyt, että Jeesuksen persoonassa asuisi kaikki täyteys. Eli ei Jumalassa itsessään, Isässä, vaan Jeesuksessa asuu kaikki täyteys. Eli Jeesus tosiaan on se linkittävä tekijä, missä yhdistetään kaikki, mitä on taivaassa maan päällä, missä Jumala niin kuin linkittyy luotuun maailmaan ja luotu maailma linkittyy taas sitten Jumalaan. Se tapahtuu Jeesuksen persoonassa. Ja luotu maailma pääsee omistamaan sitten jumaluuden, yksilön Jumalan yhteyden Jeesuksen kautta, aivan kuten Isä Jumala pääsee Jeesuksen kautta luotuun todellisuuteen. Eli Isä Jumala ei myöskään pääsisi niin kuin kosketuspintaan luodun todellisuuden kanssa ilman Jeesuksen persoonaa. Sen takia Jeesuksen persoona Jumalan olemuksessa täytyy olla, että siellä on se yhteinen tekijä, joka yhdistää, jonka kautta se yhteys syntyy. Eli välimies, Jeesus on aina ollut välimies. Siitä asti, kun jotain lähdettiin luomaan. Joten Jeesuksen olemuksessa täytyy olla se muuttuva elementti, että niin kuin jos Isä Jumala on muuttumaton, näkymätön, siellä ei ole muutosta, niin Jeesuksen persoonassa sitten tapahtuu tosiaan. Tosiaan sitten olomuodon muutokset. Ja luetaan tuosta vielä toi Kolossalaiskirje 1 ja 15-20. Ja hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkia luomakuntaa, sillä hänessä luotiin kaikki, mikä on taivaassa ja mikä maan päällä, näkyväiset ja näkymättömät. Olkoon ne valtaistumia tai herrauksia, hallituksia tai valtoja, kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen. Ja hän on ennen kaikkea, ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Ja hän on ruumiin, se on seurakunnan pää, hän, joka on alku, esikoinen kuolleista nousseiden joukossa, että hän olisi kaikessa ensimmäinen. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi, ja että hän tehdä rauhan hänen ristinsä veren kautta, hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki, hänen kauttaan kaikki. Sekä maan päällä että taivaasta, se jännästi tuossa 2 kertaa. Joka tapauksessa hänen kautta sekä kaikki, mikä on maan päällä että taivaissa. Ja tässä on ihmeellinen jae 19, eli sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi. Eli kaikki täyteys niin kiteytetään Jeesuksen persoonaa. Eli Jeesuksen persoona
Jeesus omistaa siis, tuossa lukee, mä luin tuosta vielä, Kolossalaiskirja 2:9, sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Ja jos katsotaan vanhoja englanninkielisiä tekstejä, se on Godhead, bodily. Eli henki ruumiissaan hän omistaa siis. Mä viime opetuksessa kävin tätä läpi ja nyt mä vähän kertaan sitä. Eli Jeesus omistaa isän jumaluuden henkiruumiissaan itsessään, jonka hän, vaikka kuvitellaan, että Jeesus kun tulee ihmiseksi, luopuu jumalallisesta olomuodosta, Jumalan kaltaisuudesta, hänet tulee henki-ihmisenä, tarvitsee Pyhän Hengen voitelun, Pyhän Hengen voiman ja on Jumalan voitelema, Jumalan lähettämä, mihin koko evankeliumi perustuu. Nimenomaan se, että Jeesus tuli ja luopui siitä Jumalan olomuodosta ja kaltaisuudestaan. Ja tässä tulee nyt se, että ihminen ei voi tulla, Jumala ei voi tulla ihmiseksi, siis niin, että hän ilmestyy ihmisenä, vaan hän täytyy luopua jumalallisesta olomuodosta ja kaltaisuudesta ja tulla ihmisen olomuodossa ja kaltaisuudessa. Sen Jumala-olemuksen täytyy jäädä taivaaseen, se ei ole mahdollista tulla. Se ei vaan ole yksinkertaisesti, se ei toimi näin. Tämän lisäksi kaiken piti tapahtua niin kuin laillisesti. Eli se, että Jeesus tulee, vaikka hän on sama persoona, joka on ilmestynyt Jumalan olomuodossa, niin hänen täytyy täydellisesti tyhjentyä siitä jumalallisesta olemuksesta. Se jäi yksinkertaisesti taivaaseen, isään. Ja Jeesus otti kokonaan uuden muodon sitten, uudesti syntyneen ihmisen muodon, henki-ihmisen muodon. Ja tämä on jälleen sitä jumalallista täydellistä logiikkaa ilmestyshengen mukaan, yksinkertaista. Ja katsotaan vielä. Ja nytten hyvä mennä vielä siihen, että kerrata että Jeesuksen itsensä antama ilmoitus, se apostolien kirjoitukset korostaa isää nimenomaan Jumalana ja isän Jumalan auktoriteettia. Ja tämä on jännä juttu. Kolmannusoppi sanoo, että jokainen on Jumala itsessään, poika Jumala, isä Jumala, Pyhä Henki Jumala, on tasavertaisia ja täysin samanlaisia niin kuin Jumalan olemuksessaan. Eli jälleen täysin niin kuin kirjoitusten vastainen. Ja mä luen tuosta vielä, että mikä siinä on kirjoitusten vastasta, niin katsotaan vielä. Mä sen verran sanon tähän kohti, tämä on niin ihmeellistä, siis että miten isän ja pojan välillä, miten Jumalan isän ja Jeesuksen välillä on niin täydellinen molemminpuolinen kunnioitus, että haluaa kirkastaa niin kuin vaan toista. Jeesus haluaa kirkastaa isää, isä haluaa kirkastaa poikaa. Se on niin ihmeellistä niin kuin kunnianosoitusta ja rakkauden osoitusta. Sitä ei vaan voi yksinkertaisesti käsittää, kun Jumala sanoi, että kaikki täyteys asuisi Jeesuksessa. Ja Jeesus koko ajan, että hän kirkastaa vaan isää. Ja sitten niin kuin isä, että poika tulisi kirkastetuksi. Ihmeellistä. Ja nyt sitten vielä sitä, että miksi Jumalan yksilön ymmärtäminen on tärkeää. Koska Jumalan luomistyön loppuun saattaminen, eli se, että tehkäämme ihminen ja kuvaksemme ja kaltaiseksemme, voi täyttyä vaan, kun ihminen on täysin sulautunut ja samaistunut Jeesukseen. Ja tästä tulee se, että niin kun, vaikka joku kuvittelee, että pystyisi, että vaikka Jeesus on Jumala, niin mä pystyn kyllä samaistumaan häneen 100%. Se ei ole mahdollista. Sitä ilmestystietoa ei voi tulla, koska ihminen ei voi täysin sulautua Jumalaan. Siinä ei voi tulla täydellistä samaistumista. Siellä on aina gäppi ja väli, joka jää siihen, että Jeesuksen piti luopua jumalallisesta olomuodosta, tulla ihmisenä, uuden rodun edustajana, henki-ihmisenä, että hän ei voi 100% niin kuin sulautua ja samaistua. Eli me ei siis sulauduta Jumalaan, vaan ensiksi Jeesukseen, Jumalan pojan identiteettinen olemukseen, että sen pitää niin kuin syntyä. Ja me ei vaan sulauduta tiettyyn osaan Jeesusta, vaan kokonaan. Sieltä tulee täydellinen. Me päästään kohta siihen, että miten se käytännössä, miksi se on. Tämän takia Antikristus on yrittänyt tuhota alkuperäisen apostolisen ilmestyksen, eli joko kielletään se, että hän ei olisi suoraan Jumalasta katoamattomassa persoonassa, eli Kristus voideltu, Messias, Jumalan lähettämä, joka on tullut Jumalasta. Tai sitten kielletään, että hän ei olisi luopunut Jumalan olomuodosta ja kaltaisuudestaan pysyvästi, kun hän tuli ihmiseksi. Eli Kristus voideltu, Jumalan voitelema, lähettämä. Ja tämän voi tosiaan kieltää siis kummasta suunnasta tahansa. Jos toinen ei toimi, niin vihollinen lähtee valehtelemaan toisesta suunnasta. Okei, nyt me ei voitu kieltää, että Jeesus on jumalallinen persoona, niin nyt sitten tehdään Jeesuksesta sitten taas niin kuin Jumala siinä mielessä, että sitten siihen ei taas voikaan samaistua. Eli hävitetään se ilmestys siitä välimiehen persoonasta, johon tulee täydellisesti sulautuu
Niin se kun saadaan tuhottua se ilmestys, niin nyt kyllä uudesti syntyminen tapahtuu, mennään alempaa virtaa ja sitten ihmetellään, kun Jumalan suunnitelma ei toteudu. Ja tällä menolla se ei ole toteutumassa ainoastaan uskonpuhdistuksen kautta. Ja katsotaan, eli tässä, ja nyt päästään siihen ytimeen, että se uhri, minkä Jeesus antoi luopuessaan Jumalan muodosta ja kaltaisuudesta, oli ihmeellistä. Siis nyt kun me puhutaan siitä Jeesuksen antamasta uhrista, siitä mikä olkoon teillä Kristuksen mieli, että hän ei pitänyt saaliinaan olla Jumalan kaltainen, vaikka hän oli Jumalan muoto. Niin kuin aivan uskomatonta, että mistä Jeesus todella niin kuin luopui. Että jos Jeesus ilmestyi, niin kuin sanotaan, että Jeesus oli Jumala ja ihminen, niin silloin Jeesus ei luopunut mistään, jos hän oli Jumala ja ihminen. Kun se nimenomaan niin kuin tämä, mulla on se niin kuin semmoinen, että miten ihminen voi niin kuin pöyhkeydessä ja ylpeydessä lähteä kieltämään sen todellisuuden, kuinka suuresti Jeesus on luopunut, kuinka suuren uhrin Jeesus on antanut pelkästään sillä, että hän tuli ihmiseksi. Että hän tuli niin kuin etsimään itselleen morsiamen. Se on ollut, siinä on valtava ilmestys ja valtava voima ja valtava niin kuin tarkoitus sillä, että ei Paavali ole sitä turhaa kirjoittanut. Filippiläiskirje 2 ja 5, olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliksensa olla Jumalan kaltainen. Mä luen tuosta Filippiläiskirje 2 ja 5-11. Ei siis katsonut saaliksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyritti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Sen tähden onkin Jumala hänet korkealle korottanut. Jumala on siis hänet korkealle korottanut ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman. Niin, että kaikkien polvien pitää Jeesuksen nimeen notkistumaan, sekä niitä, jotka taivaassa on, että niitä, jotka on maan päällä ja niitä, jotka on maan alla. Ja jokaisen kielen pitää tunnustaa Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra, Jeesus voideltu on Herra. Ja tämä on, eli että Jeesuksella on kaikki valta, Jeesuksessa on kaiken keskipiste, Jeesus kirkastaa Isän, Jeesus on tie Isän luokse, Jeesuksessa on luotu kaikki, Jeesuksessa pysyy kaikki voimassa. Ja tämä on, ja Jeesuksen kautta Isä Jumala ilmestyy, Jeesus kirkastaa Isän. Ja tämä on se, tässä on niin valtava ilmoitus, pelkästään tämä jae, ja mä tiedän se, että on sinänsä hyvä, että on Raamatun käännöksiä, niin kuin Amplified, joka niin kuin vähän selittää niitä alkukielen sanoja ja muuta. Mutta jos me mennään alkuteksteihin, niin se on aika suoraan tässä jo ilmoitettu. Siellä ei ole mitään mystisiä alakommentteja, lisäkommentteja, ja vaikka Amplified sanoo, että tuossa, että Jeesus tyhjensi itsensä ja tuli ihmisten kaltaiseksi, ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Ja sitten laitetaan sulkeessa, mutta hän oli täysin Jumala. Eli just täysin kumotaan se, mitä Paavali on kirjoittanut tähän. Sillä, että lisätään. Eli jos Raamattu erehtymätön auktoriteetti, niin kuin sen pitäisi kaikille olla, tai pitäisi olla, ei pitäisi olla, mutta se on. Mä tiedän, että se on näin, ja näin yleisesti ajatellaan. Niin jos on täydellinen auktoriteetti, niin kuinka helposti voidaan tehdä käännös, joka yleisesti hyväksytään, jossa lukee Paavalin selkeästi ilmoittama asia kirjoitettuna siinä, ja sitten se sulkeella vaan niin kuin laitetaan siihen ja kumotaan se. Aivan käsittämätöntä. Mulle se on, mä en enää niin kuin pysty ymmärtämään sitä niin kuin uskonnollisuuden hengestä, siis sitä niin kuin uskonnollisten riivaajien tyhmyyden määrää ja sen vaikutuksen, minkä ne saa aikaiseksi. Se on aivan uskomatonta. Ja niin kuin mä sanoin, niin sitä ei pidä ottaa henkilökohtaisesti, koska kaikki joutuu käymään. Se on petos ja se on eksytys, mikä on tullut. Ja se on vaikuttanut jo niin pitkään, että sieltä joutuu työstää, että pääsee ulos. Ja että tosiaan, niin, jolloin korvat niin, ja pystyy kuulemaan Pyhän Hengen ääneen ja Pyhän Hengen kutsun tähän hetkeen, niin kannattaa olla herkällä sydämellä. Että me tiedetään, kuinka painavista isoista asioista me puhutaan. Me puhutaan jopa niin kuin Jumalan suunnitelman niin kuin ydinasioista. Mitä Pyhä Henki haluaa tähän aikaan ilmoittaa. Ja eli tässä niin kuin tulee se, että Jeesus on nöyryyden, kuuliaisuuden ja rakkauden täydellinen olemus ja esikuva. Että hän on tämmöisestä luopunut. Hän luopui pysyvästi ja tässä nyt tulee se. Eli siis Jeesus on todella luopunut pysyvästi Jumalan muodosta ja kaltaisuudesta. Hän ei vaan pystynyt ottaa sitä takaisin enää, se ei toiminut tällä tavalla. Hän luopui pysyvästi, kun hän otti ihmisen muodon. Nyt hän on ylösnoussut ihminen, henki-ihminen.
Ihan niin kuin Paavali sanoo, tai kirjoitti Timoteukselle, että meillä on yksi Jumala Isä ja yksi välimies Jumala ja ihmisten välillä, ihminen Jeesus voideltu. Ja se puhuu tästä samasta hetkestä, mikä nyt on vielä. Eli Jeesus oli myös silloin ylösnoussut, istui Jumalan oikealla puolella ja hänellä on kaikki valta taivaassa maan päälle ja sieltä hän hallitsee. Ja sama tilanne on nyt, siinä ei ole mikään muuttunut. Ja tässä nyt tulee se, että mietitään, että Jeesus on ennen ollut se, joka on ilmestynyt Jumalana. Hän on se, joka on voidellut, lähettänyt patriarkat, profeetat, kuninkaat. Ja tästä kaikesta hän luopui, tästä vallasta, antautui Isä Jumalan täydelliseen auktoriteettiin, pois asemasta, jossa hän ennen itse voiteli ja lähetti. Ja nyt tuli tilaan sitten, jossa hänet pitää voidella ja lähettää. Mä oon vähän tähän laittanut, että miten uskonnollisuus on voinutkaan mitätöidä tämä ihmeellisen Jeesuksen nöyryyden olemuksen väittämällä, että hän oli Jumala ja ihminen samaan aikaan. Et mulle se on evankeliumin vääristelyä, Jumalan ilmoituksen ja Jeesuksen uhrin väheksymistä, jopa täydellisessä ymmärtämättömyydessä. Nyt mä puhun nimenomaan uskonnollisuuden hengestä, uskonnollisuuden vaikutuksesta, antikristuksen niin kuin harhoista ja antikristuksen vaikutusta. Eli tätä ei pidä ottaa henkilökohtaisesti. Ja nyt on aika mielenmuutokselle, nöyrtymiselle ja pyhän hengen auktoriteettia ilmestystietoa antautumiselle. Tämä on niin kuin se, että mitä mä haluan vaan korostaa tässä koko ajan. Ja nyt me päästään vielä siihen, että mikä tässä on ollut päämäärä, että Jeesus on tosiaan ottanut ihmisen muodon. Ja miksi hän on luopunut ja piti luopua jumalallisesta olomuodosta pysyvästi. Eli tästä tulee suuri salaisuus. Efesolaiskirje 5 25-32. Mä luen nyt noin kaikki jakeet tuosta. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä. Että hän sen pyhittäisi puhdistaen sen vedellä pesten sanan kautta. Saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jos ei olisi tahraa eikä ryppyä, eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Samalla tavoin tulee myös miesten rakastaa vaimojansa niin kuin Kristus on rakastanut seurakuntaa. Eli niin kuin omaa ruumistaan. Ja joka rakastaa vaimonsa, hän rakastaa itseänsä. Eli tällä tavalla, katsotaan vielä, sillä eihän kukaan koskaan ole vihannut omaa lihansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä, niin kuin Kristuskin seurakuntaa. Sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Eli tässä on nyt se ilmestystieto, mikä efesolaiset sai muuten todella suurta ilmestystietoa Paavalilta. Ne näki, että ne on kasvaneet, niin pystyy vastaanottamaan, ne ei saanut pelkästään nuhtelua, tai suurimmaksi osaksi nuhtelua, niin kuin galatalaiset, korintolaiset. Niillä oli ihan oikeasti kyky vastaanottaa ilmestystä, ja Paavali on suurta salaisuutta kirjoittanut niille. Tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Elikkä, mitä siinä tapahtui? Jeesus luopui isästänsä ja äidistänsä, eli Jumalan olomuodosta ja kaltaisuudesta, että hän saisi liittyä morsiameensa seurakuntaa uloskutsuttujen joukkoon. Mikä ihmeellinen rakkauden osoitus siis ihmistä kohtaan. Me emme ole Jumalan morsian, vaan Jumalan pojan morsian. Ja tässä täytyy tulla se, että Jeesuksen piti muuttaa olomuotoaan, että hän voi sulautua ja liittyä ja yhtyä morsiameensa. Ja tässä se tulee se, että Jumala ei tosiaan voi ottaa ihmismuotoa, eikä ihminen voi muuttaa takaisin Jumalan muotoon. Tämä on ollut peruuttamaton tapahtuma, tämä Jeesuksen muutos, ja tosiaan niin se on ollut totaalinen. Eli hän on totisesti antanut elämänsä Jumalan käsiin, täyttääkseen Jumalan luomistyön itsensä kautta. Eli Jeesus tuli luomistyön viimeisen vaiheen ensimmäisenä, eli esikoisena. Eli ensimmäinen henki-ihminen monien veljen joukossa. Tämä oli niin kuin lopullinen tapahtuma. Tämä oli Jumalan luomistyön viimeinen vaihe ja niin kuin tarkoitus. Että saadaan tehdä henki-ihminen, joka on sitten sulautuu Jumalan Jeesuksen kautta ja tulee Jeesuksen morsiameksi. Eli Jumala ei vaan tosiaan luonut ihmistä kaukaa, tai pelastanut kaukaa, siis siinä mielessä kaukaa, vaan antoi ainokaisen poikansa alttiiksi kaiken keskiöön. Ja tässä on nyt sitten vielä Roomalaiskirje 8:29, sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvaksi, eli muotoon kaltaisiksi, että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa. Ja sitten Roomalaiskirje 8:32, hän, joka ei säästänyt omaa poikaansa, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssansa. Eli tästä tulee se, että se täydellinen kaikkea muuta, eli täydellinen sulautuminen Jeesukseen. Ja nyt tässä vielä niin ihan pikkusen noita sananpaikkoja. Siellä on tosiaan siis
on niitä muutamia paikkoja, missä sitten, millä perustellaan. Ne on aika lailla samat, millä perustellaan se kolminaisuusoppi, Jeesus on Jumala-oppi. Ja tämä on nyt sitten mä oon tuohon ottanut joitain noita paikkoja. Hetki vain. Joo, kiitos Jeesus, halleluja. Tuossa on eli siellä on Roomalaiskirja 9.5, mä luen nyt tosta. Heidän ovat isät ja heistä on Kristus lihan puolesta. Tässä Paavali puhuu juutalaisista. Hän, joka on yli kaiken, Jumala, ylistetty iankaikkisesti. Aamen. Eli tässä nyt on esimerkiksi toi, että kun tuossa on pilkut lyöty, me alkuteksteissä ei ole pilkkuja tuommoisissa kohdassa, ja sen näkee sen tekstimuodon, joka katsoo noita esimerkiksi King James ja muita käännöksiä, kannattaa vertailla käännöksiä, niin tässähän, eli heidän ovat isät, eli puhutaan juutalaisista, ja heistä on Kristus lihan puolesta, eli Jeesus, hän, joka on yli kaiken, joo kyllä, Jeesus on yli kaiken. Sitten on pilkku Jumala, pilkku ylistetty iankaikkisesti, aamen. Eli hän, joka on yli kaiken, Jumala, ylistetty iankaikkisesti, aamen. Nyt joku tulkitsee, että tässä sanotaan, että Jeesus on yli kaiken ja Jumala, joka on ylistetty. Tässä nyt tulee se, että Paavali lopettaa ton jakeen, kun hän puhuu, tästä tulee se tarkkuus, mikä apostolien kirjoituksessa on. Kun siinä lukee Jumala, se tarkoittaa isää. Tämä vaan menee näin, tämä ei tarvitse lähteä keksiä, se voi jokainen tarkistaa. Ja toi tarkoittaa, että hän, joka on yli kaiken, niin Paavali lopettaa, että Jumala on ylistetty iankaikkisesti. Se on lauseen lopetus. Eka se puhuu juutalaisista, heidän ovat isät ja heistä on Kristus lihan puolesta, viittaa Jeesukseen. Hän, joka on yli kaiken, eli Jeesus on ylitse kaiken, kyllä, hän on Jumalan ykseyttä. Mutta sitten tulee erikseen vielä Jumala ylistetty iankaikkisesti, aamen. Eli se tuo kunnian isälle Jumalalle. Ja tämä on nyt tätä niin kuin lauserakennelmaa, mikä on niin kuin yksi linjasta. Ei sitä tuossa tarvitse sen enempää lähteä tulkitsemaan edes, kyllä se on selkeä. Sitten toinen on 1. Johanneksen kirja 5.20. Mutta me tiedämme, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen. Eli nyt puhutaan, Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen tunteaksemme sen totisen. Eli siinä on Jumalan poika ja sitten on totinen, eli Jumala itse. Ja me olemme siinä totisessa, eli Jumalassa, hänen pojassansa Jeesuksessa Kristuksessa. Eli me ollaan isässä silloin, kun me ollaan Jeesuksessa, eli hänen pojassansa. Eli Jeesus sanoi, että te yhtä olisitte, niin kuin minä olen yhtä ja isän kanssa yhtä. Ja tässä tulee niin kuin se. Sitten on piste. Hän on totinen Jumala ja iankaikkinen elämä. Nyt mä luen ton vielä putkeen. Mutta me tiedämme, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen tunteaksemme sen totisen. Ja me olemme siinä totisessa, hänen pojassansa, Jeesuksessa Kristuksessa. Hän on totinen Jumala ja iankaikkinen elämä. Eli nyt tässä, että että siinähän sanotaan, että Jeesus on totinen Jumala ja iankaikkinen elämä. Tämä totinen on siis Isä, Jumala. Mutta me tiedämme, mä luen ton vielä kerran ja jaan se osiin, koska mä tiedän, että tätä käytetään, tätä jaetta niin paljon. Mutta me tiedämme, että Jumalan poika on tullut ja antanut meille ymmärryksen tunteaksemme sen totisen. Jeesus on tullut, että me tuntisimme sen totisen. Ja me olemme siinä totisessa, kun me olemme hänen pojassansa, Jeesuksessa, Kristuksessa. Piste. Hän on totinen Jumala ja iankaikkinen elämä. Eli se totinen on siis Jumala tässä lauseessa. Mä en tiedä, millä logiikalla toikin on sotkettu. Ja niitä muita kohtia mä vähän kävinkin siinä läpi. Eli se Johanneksen evankeliumi alussa oli sana oli Jumalan luona, sana oli Jumala, kyllä. Jeesus ilmestyi siis Jumalana, Jumalan olomuodossa, Jumalan kaltaisuudessa. Sanoinkin, että se oli vähän semmoinen ylimalkainen, tai siis yksinkertainen ilmaisu, jonka Paavali tarkistaa, tai siis niin kuin tarkentaa erikseen omissa teksteissään, koska siitä saa sitä kautta paremman kuvan sitten. Ja tuossa oli tosiaan, mutta te olette Kristuksen ja Kristus on Jumalan. Ja sitten tulee, toi oli 1 Korintolaiskirja 3:23. Sitten on vielä 1 Korintolaiskirja 15:28. Ja kun kaikki on alistettu pojan valtaan, silloin itse poikakin, eli Jeesus, alistetaan sen valtaan, joka on alistanut hänen valtaansa kaiken, että Jumala olisi kaikki kaikessa. Jälleen nähdään, tässä tulee vielä tätä auktoriteettihierarkiaa, millä sanalla sitä haluaa kuvailla, niin tulee se järjestys vielä. Eli että Jumala olisi kaikki kaikissa. Koko ajan on Jumala sana ja Jeesus erikseen on isän persoona ja Jeesuksen persoona. Mutta tässä tulee se, että ne on usein samassa niin kuin lauseessa kuitenkin virkkeessä. Ja
Katsotaas. Eli ne on usein samassa virkkeessä, laitettu samaan tekstiin, että esimerkiksi tervehdys ja mielisuosio Jumalalta Isältä ja sitten Herralta Jeesukselta voidellulta, justiinsa ettei tule epäselvää siitä, että puhutaan koko ajan, kun puhutaan Jumalasta, niin se ei ilmesty ilman Jeesusta. Missään vaiheessa Jeesusta ei voi erottaa Jumalan olemuksesta, vaan hän on siinä katoamattomalla tavalla mukana. Ja meidän tulee siis tosiaan hyväksyä Jumalan antama ilmoitus, kirjoitusten antama ilmoitus ja vielä enemmän sitten ilmestyksen hengen antama ilmoitus ja suunnitelma. Ja kirjoitukset onkin jo selkeitä tässä asiassa ja meidän tulee sulautua ja yhtyä täysin Jeesukseen yhdeksi lihaksi. Ja täyttää Jumalan luomistyö. Sen takia tämä viimeinen vaihe, tämä kaikki kiteytyy siihen, että Jumalan luomistyö tulee päätökseen. On uusi ihminen on luotu Jeesuksessa ja siellä se sulautuminen tapahtuu ja tulee ylösnousemusruumis. Ja luomistyössä mä itse asiassa lähden sitten varmaankin tuossa, jos nyt en lupaa liikoja, niin seuraavassa opetuksessa puhumaan, mikä siinä on sitten Jumalan päämäärä, mitä siinä on tapahtunut, vähän päällisin puolin. Ja nyt on hyvä muistaa, että tosiaan hengellinen ihminen tutkii kaikki. Paavali kehottaa koetelkaa, vaikka nyt se puhuu profetioista, mutta se puhuu, että koetelkaa kaikki kuitenkin. Pitäkää se, mikä on hyvää. Eli Pyhä Henki tässä jakaa ja vahvistaa. Ja mä julistankin nyt viisauden ilmestyksen henkeä jokaisen päälle enenevässä määrin. Kiitos Pyhä Henki, että sä ilmestyt tähän hetkeen ja vahvistat sanomas. Ja annat lisää ilmestystietoa ja jokaiselle henkilökohtaisesti vielä omalla tahollaan sitten, että mihin ikinä suuntaan sä lähdet viemään sitä. Että tulee väkevä Pyhän Hengen vuodatus. Ja Pyhä Henki sä alat tässä kohti nyt vaan nostamaan, mieli alkaa kirkastumaan, alkaa ymmärtämään, se uskonpuhdistus, se vaikutus alkaa tulee, se nousee ymmärrykseen hetken, että mistä me puhutaan ja mikä tässä on niin tärkeää, mitä sä haluat Pyhä Henki näyttää ja puhua ja minkälaiseen todellisuuteen sä haluat itse kunkin viedä. Jeesuksen nimessä, kiitos Jeesus, halleluja. Amen. Ja tää on oikeastaan aika lailla tässä sitten tää paketti ja koen, että tällä on saatu tarpeeksi selkeästi nyt sitten tämä Jumalan olemus tähän ja ei mitään, mä siunaan jokaista, joka katsoo ja kuuntelee ja Jeesuksen nimessä tulkoon Pyhässä Hengessä ja tulee se upottaminen ennen näkemätön, ennen kokematon. Isä, sun rakkaus ilmestyköön tässä hetkessä, rakkauden voima, rakkauden virta. Kiitos, että olet antanut Pyhän Hengen. Isä, mä pyydän, että annat lisää Pyhän Henkeä Jeesuksen nimessä jokaiselle. Jokainen saa pyytää. Isä, anna lisää Pyhän Henkeä Jeesuksen nimessä. Näytä sun todellisuudet, paljasta sun salaisuudet, tuo mut Jeesuksen yhteyteen, opetuslapseuteen, todelliseen Pyhän Hengen auktoriteettiin. Mä julistan, että jokainen saa niin kuin avaa sydämensä ja antaa Pyhälle Hengelle täyden auktoriteetin elämässä opettajana, ylimpänä auktoriteettina kaikessa, mikä tulee Jumalan asioihin. Ja Pyhä Henki sitten kirkastaa Jeesuksen valtasuuruus ja herraus saa sitä kautta tulla sun elämään voimallisella tavalla. Ja sä tulet huomaamaan, kuinka ihmeellinen Jumala on. Ja miten ihmeelliseen maailmaan Jumala kutsuu jokaista, joka haluaa totuuden vastaanottaa. Jeesuksen nimessä, amen.